bong, bing bong, bing bong。Hei, ja tästä jatkuu. 17.5.2014. Nyt on päivän teemana nämä elektronipyöt, mikä ympäröi näitä emissoivia kohteita. Eli systeemi on aika yksinkertainen. Jos meillä on kappale, mikä lähettää fotonia ympäristöä, niin se fotonin säteilypaine ajaa sieltä elektronit ulos. Ja sitten kun ne elektronit törmää täällä ulkopuolella oleviin happiatomeihin, niin ne virittää ne pinkiväriseksi emisoivaksi hulluksi. Ja tämä on yllättäen, tämä näki aika monellakin tekniikoilla. Mulla on tuossa nyt kokonainen kimara tätä. Joo, siinä aikana onko Arto hakee lisää materiaalia. Katsotaan vähän kemitrailauskuva. Tässä näkee taivankannen pinkki- ja syöni-ionisaatiot, siis pinkki happi ja syöni-typpi. Kemitrailauksessa alumiinilla puretaan tätä plus-ionisaatiota. Tässä on Henri Lentosen kuva, lähikuva, ja tästä näkee hyvin, miten kemitrailausmyrkyt tulee valtavina parvina ja pilvinä alas. Hapen elektroni-emissioraja on 13,3 elektronivolttia, eli juuri se raja, kun ylitetään, niin silloin se alkaa ping, ping, ping. Se alkaa lähettämään sekundääristä monokromaattista valoa, ja se on hapelle ominainen, se on pinkki, ja esimerkiksi typelle se on sininen. Typen energiataso on taas 14,4 elektronivolttia. Tämä on siinä mielessä äärettömän mielenkiintoinen juttu, että tämä on ollut yksi niitä klassisia semmoisia kiista-aiheita näissä mun artikkeleissa pitemmän aikaa, ja nimenomaan nämä nettipoliisi ja muu on sanonut, että sitä ei voi niin kuin saada näkyviin. Mutta nyt mä voin niin kuin teille osoittaa ihan konkreettisesti, että tässä on muutamia mielenkiintoisia demoja. Tässä on muun muassa Venäjältä satua videota. Sitten saan tätä minun itse tekemään hehkuvilla kappaleilla. Ja siinä on monta tuommoista mielenkiintoista yksityiskohtaa. Ei muuta kuin enää katsomaan. Tässä näette radiolähetimaston vierestä otettua näitä tuossa alhaalla vasemmalla puolella. Siinä on tämmöinen selkeä pyöreä ympyrä. Siinä on ionipallo. Eli tämä radioalue muodostaa se ionisuus. Siis, katsokaa ne, mitä tässä on kyseessä. Tässä on paljassa sormissa, mä pidän yli 1000 astetta hehkua kekälettä. Ja tuonua, niin tää on mahdollista, koska kerran tässä kekälessä ei ole elektroneja. Eli se säteilypaine, mikä tästä muodostuu. Ja voi puhata nämä elektronit pois. Ja mä olin aivan älkä, kun mä rupesin katsomaan tätä videoa. Ja mä huomasin, että tässä on niin kuin näette hyvin tämmöinen violetivälinen huntu joka puolella. Eikä se painotu mihinkään, niin kuin esimerkiksi jos olisi jotakin lämpöä, niin se ikään kuin loimottaisi tämän ylöspäin. Ei. Se on tuommoinen lähes staattinen. Noin paksu tuosta tuohon. Tserenkovin vyö. Alta 100 asteisia tummia uranitankoja, vesialtas aito tilanne. Ja tosiaan niin kuin huomaatte, niin tuossa ympärillä pinkki syönivärinen Tserenkovin vyö. Siis oli määrikällä, että tämä emittoi vahvasti kaikki elektroninsa ja ne törmää tähän ympärillä oleva happehe ja virittää se hapee pinkki värille. Tässä on ihan tämmöinen luontanomat tämä pinkki juttu. Olin kyllä niin paljon jälkellä, että mä pistän tää videoni niin vähän etsipäin. Hyvin näyttää toimiva. Voi näpittää sormissa. Still-kuva tilanteesta. Tässä näkee eritasoisia valokuvia. Että jos se kummallisin menee, se on lähinnä niin kuin tää yritetty saada tää juuri tää
pinkkiväri näkyviin, ja se näkyy tuossa porrasportalta, se vyöhyt. No tosiaan, noin, nyt te näette jo, että se vaan ympäröi koko tota kappaletta, ja tämä on ihan aito tilanne. Eli tästä lähtee vaan liikkeelle. Mä otan tuossa, pystytään täältä ottaen. Ehkä on kuuma kekäli. Noin. No ei muuta kuin katsotaan, kun se homma käy. Näette, miten systeemi pelaa. 25.3.2015. Nyt on NATO-sotaharjoituksen Olkoron päällä ja sitten on kyllä sen mukainen kuin myöskin kemptelailaisuutta. Kattokas, kun mä yritän kuvata niitä. Niin. Mistä se on kyse? Tää on meidän talon päältä. Tuolta tulee Olkoron päältä, tulee kemimyrkkyä. Se tekee lenkin tuossa meidän talon kohdalla. Vähän aurinko häiri. Sitten jatkaa tosta. Menee taas. Tuolla on merkkereitä. Panoja. Tuolla on ollut lenkkejä. Ja katsokas tohon suuntaan. Aivan loputon myrkytystä. Sitten on täällempään. Nyt katsotaan pohjoisipäin. Siis täällä on pohjoinen. Olkiluoron päältä. Tuossa menee. Meidän talon päällä on vedetty tosiaan tuo lenkki tuossa. No vähän aurinko häiritti, mutta nyt se ehkä näkyy parhaiten, se lenkki siinä. Ja tässä katsomaan tuolta sitten mikä vaan niin kuin iräsuunnassakin on tuon näköistä, mutta Olkoron päältä. Jos vetää Tampereelle nostot taas. Kattokas, tuolla on lenkkiä. Tää on niinku pohjoisin päin meitä. Sieltä tehdään lenkkiä uutta. Nykki jyrisee koko ajan. Tuo Olkoron päältä. Jossain lentää nykkin koko ajan. On se järjetä. Tosiaan ne Raumasuuntahan on ehkä kaikista härskeimmät vanat. Tää meidän talon päällä vedetään tässä koko aika. Kyllä ahdistella. Tää on etelänpäin. Siellä on vanan, ettei toisista erota. Kaikki on keskittynyt tähän ydinvoimalle ympäri. Ai tyypillistä se, että ydinvoimalan päällä kaikki päämyrkytykset tehdään. Ja on tää törkeetä. Kyllä jotain täytyy yrittää. Tässä rupeaa menemään henki näiden hommien kanssa. Ja se kai niillä on tarkoituskin. Elikkä otetaan vielä uusiksi. Näette, tämä on elektroniköyhä. Hyvin näyttää toimiva. Voi näin pitää sormissa. Tämä on tosiaankin niin idea on se, että kun tästä elektronit puuttuu tästä, niin se tekee tämä mahdolliseksi. Eli tämä on juuri se pointti, mitä haet tässä uraanitankoissakin. Tässä on aika klassinen ydinvoimalla auksemuspallo. Tämä on Venäjältä. 2014 ja maaliskuussa kuvattu. Tämä on, näette kuin hitaasti se liikkuu. Ei pyrstyä. Ja tämä pinkki väri. Ja just nimellä on tämä kiinteä staattinen pallomaisuus. Tähän kuuluu. Tämä on juuri sitä, mitä mä Olkorossakin näin. Tämä on ydinvoimalla auksennuspallo ehdottomasti. Plasmaioni. Ja katsokaa, kun se tuhoutuu. Noin. Naps. Yhtäkkiä vasta häviää.
Näin sillekin kävi sille, mikä 78 olkuorussa oli. Aivan vinkin juttu tää näin, että nää kuvat saa toimimaan näin hyvin. Se on siis, siitä lähtien mä jo vuosia sitten joskus tulisin, se oli joku 2005, kun mä rupesin pistämään näitä ensimmäisiä peittosoittokuvia. Vesan kanssa oliko se 2007, kun tehtiin näitä ensimmäisiä kuvioita, missä tämä niin kuin tämä, hapen ionisaatioväri alkoi näkymään, niin se on ollut todella niin kuin tämmöinen, voi sanoa, niin kuin legendaarinen materiaali tuo netissä. Ja tämä peittosoittojutustahan se niin kuin lähti liikkeelle, mutta nyt mä niin kuin pystyn osoittamaan, että näistäkin kuvista, mitä mä nyt teille näytin, niin näistä on itse asiassa hyvin vähän mun tekemään. Ihmiset tuolta ympäri maailmaa lähettelee näitä ja konkretisoi, että miten tämä homma niin kuin pelaa ja toimii. Muahan opetti aikanaan jo tuohon niin Olkiluodossa tämä Supon erikoismies, että miten näitä ionisaatiokuvia saadaan. Hän oli Suomen ainoa valtuutettu beta-ionisaatiokuvien ottaja, ja hän opetti mut tämän tekniikan, että miten niin kuin ne saadaan näkyviä. Mulla on todella niin kuin ilahduttavaa nähdä, että ne opitaanko leviämään, ja netistä ei joka puolelta niin kuin alkoi löytymään, että ihmiset pääsivät niin kuin jyvälle tässä hommassa. Ja 26.3. on pientä päivitystä. Tässä on Länsi-Suomi. Teollisuuden voima sulkee kala- ja rapukasvattamonsa. Toiminta oli tappiollista ja laajennus. Tässä on sitten näitä kommentteja. Tässä on niin oleellista, että Olkiluodon altaista, kun vuosi näistä, siis minun kautta vuositieto, että sieltä toimitetaan tätä tritiumkylloista elintarviketta, rapua, siikaa, sampea, viinirypeleitä ja kaikkia. Tässä on palautetta siitä, että ongelmia on. Pienimuotoista toimintaa, ei ydinbisnestä. Sitten tässä on maininta, että laitoksessa on vielä satakunta sampea sekä jonkin verran siikaa. Kaloja on ryhdytty teurastamaan, minkä jälkeen ne savustetaan ja jaetaan henkilökunnalle. Niissä on niin paljon tritiumia, radioaktiivisia, kuumia partikkeleja, että niitä ei uskalleta pistää enää edes myyntiin. Määrät on noussut niin isoksi. Ja niin kuin näette, niin se on ollut kyllä aika massiivista. Siellä on melkoisia allassysteemeitä ollut. Raputa kaikki pois. Ei mitään vaihtoehtoa. Tästä näkee hyvin, mitä siellä lentokoneella tapahtui. Julkaistu 18.3.2015. Lumihanhet syöksyvät kohti kuolemaa kesken lennon kalliovuorten kupeeseen. Yli 2000 hanhea uskomaton pitkä muuttomatka päätyi Putzfeed-sivuston mukaan karmean kuolemansyöksyn kalliovuorten jylhissä maissa, missä Idahon osavaltiossa Yhdysvalloissa lähellä Kanadan rajaa. Itse tuho tapahtunut 2008. Tämä on sama tyyppinen tapahtuma, mitä mä olen TV:n päälläkin nähnyt. Ne linnut lensivät säteilyionisaatiopilveihin ja kuolivat hetkessä, siis suoraan lennosta. Keuhkot paloivat. Ionisaatio muutti ne ihan karpuksi kokoisen paloivat käytännössä ihan elävältä. Tämä on taas 25. maaliskuuta 2015. Saksalaiskoneen syöksy vuoriston järkytti Eurooppaa. 150 kuoli. Tässä näkee, että se tuhon laajuus ja sanotte, että se lentokone pulveroitui siihen ilmanalaan tai alueen, mihin se iski. Ja tämä on tyypillinen tilanne. Siellä on niin kuin Ranskan ydinvoimaloitteen ionisaatiopilvehe, se lentokone lensi, ja mä siinä videossa, oliko se 96, niin ionikairis, niin siinä mä selitin juurta jaksain, että miten se, niin kuin, se lentokoneen koko sähköjärjestelmä vaikeni ihan samalla kuin siinä mun videossakin.
Sen takia se ei lähtenyt hätäkutsua ja sen takia automaattiohjaus ei estänyt sitä koneen syöksyä alaspäin. Ja sitten siinä on myöskin muita tämmöisiä juttuja, että tämä on niinku, sieltä on myöskin sensuroitu näitä videonauhoja, missä selitetään, että lentokone peittyy Elmon tuliin ja ihan samanlaista kuviota. Tämä on uskomaton yhtälö jälleen kerran. Supersalaista tietoa taas. Mainitsi siis 20. maaliskuuta 2015 TEPCO julkaisi röntgenkuvan numero 1 reaktorista 19. maaliskuuta, mikä viittaa siihen, että suurin osa ydinpolttoaineesta ei ollut enää reaktorin sisällä reaktorin paineastiassa, joka pitää ydinpolttoaineet sisällään. Valokuvaus osoitti valkoisena, mitä se tarkoittaa, että suurin osa polttoaineesta oli poissa. Myönnit olisi pitänyt näyttää polttoaineen läsnäolon noin metrin päästä tai kauempaakin. Tämä on ensimmäinen kerta Fukushiman sisätiloista otettu kuva, reaktorit ovat suoraan näin valokuvattu. TEPCO aikoo lisätä kameroita robotilla alempaan osaan se reaktorin etsiäkseen sulannetta polttoainetta. AFP 20. maaliskuuta. Ydinvoima-asiantuntija sanoi perjantaina, että testi osoitti ydinpolttoainesauvoja, että olivat sulaneet totaalisesti. Tässä on sitten Hiroshi Miwani vierailevana professorina Hoseen yliopistosta, kertoi AFP. Kuitenkin, tässä on todella outoa, kuitenkin testi ei näyttänyt alareunan osaa reaktorista. Jätetti sopivasti hiukan auki. Ja sitten tässä myonit professorin mukaan paljastaa tarkalleen, missä polttoaine on tai ei ole. Sitten sä vaan sanota, oletamme, että huolimatta tästä polttoainetta olisi edelleen säiliöstiassa, sanoi Tomohisa Ito, tiedottaja International Resource Institute, NDA, TEPCO. Nämä kaikki uutiset on... Niillä on yksi yhteinen piirre. Nämä vuotivat julkisuuteen hyvin pitkälle sen takia, että minkä tyyppistä videovuototietoa mä olen nyt tässä harrastanut. Ja on kuvaavaa, että mulle tuli välittömästi ilmoitus myöskin Amerikasta sitä, että mun riskiluokitus on noussut niin vaaralliseksi, annettiin niin suora hälytys siitä, että kun nämä sun tiedot on osoitettu näin päteviksi ja tarkoiksi. Mähän olen käytännössä ainoa ihminen, mikä julkaisin tämänkin asian, että ne Fukushiman reaktorit on kiehunut tyhjäksi. Ja käsittämätön, että ensin mut kysyttiin Saksasta, että saako niitä tietoja levittää enemmän, ja siitä sitten suurin piirtein viikko eteenpäin, niin nyt tulee tämmöisiä tietoja. Ja sitten on heti, että mun riskiluokitus on noussut aivan piikkiin juuri sen takia, että kun mä olin ainoa vain ihmisen, niin julkaisin tämä. Ja outoa tässä asiassa on myöskin se, että nämä jutut vuoti näin viiveitten julkisuuteen, ehkä juuri niiden sensaatiomaisuuden takia. Ja niin kuin tämä TVO-juttukin, niin tämä on ihan suora, että näistä tritium-deuterium-kyllästä, näistä kuumia partikkeleja sisältävistä elintarvikkeista, niin näistäkin vuotanut kukaan muun tietoa koskaan kuin minä. Tämmöistä. TV-johtaja Rauno Mokkakin sanoi, että yksikin tämmöinen kuva, niin se on välittömästi niin kuin poliisitutkintaa ja supotarkkailu tämä. Ja kun tulee tarpeeksi paljon näitä materiaaleja, niin se niin kuin, ne joutuu niin kerta kaikki ahtaalle ne viranomaisen näiden kanssa. Koska tämä on ihan heidän peittämä valhe.
tästä jos sanon vuosikymmeniä puhun, mutta tämä on aivan loistava olla mukana tämmöisessä sensuroinnin ulos ryttämisestä, pyyhkästä pöytä puhtaaksi. Tsemiä, tämä on hieno oma. Kyllä tätä materiaalia tästä vielä lisääkin tulee, mutta tämä on tämmöinen välivälähdys.